moneen otteeseen. Onko tämä nyt sen parempi? Tää on hyvää paanaa, mutta highway vielä paikallisesti. Niin paikallisia. Is everything in the lava? No, on siellä varmaan. No ihmeikas kunnossa. On enemmän käyttöä täällä. Pääsin sanomasta. Niin meni. Joo, kato, säästää akku. On vähän alkuun vähän huono akku vielä. Pitää muutama minun latailla, kun sä katsot täydet virrat sinne. Sitä ohjekirjaa luin, niin kun akut on muutama otteeseen ladattu, niin 120 minuuttia pitäisi pystyä vaan yhteyksissä. Paljon. 120 minuuttia, 3 tuntia. Video. No. Eikö missä on se pato? Se on tuolla heikkosta jotain. Toi on se kaivoksen, toi joku semmonen maakasa, missä on joku helvetin järvi siinä päällä. Ei ihan... niin, mutta se on tuolla oikealla, tuolla laksella. Oli se mikä näkyy siellä. Kello 9 nyt siellä välissä. Käydään katsomassa. Oot siellä ajat sinne, mikä on. Otatko sä tiedät? Se oikein, että mitä niinku oikein, en mä tiedä. Mä katson varmaan tuota netin tuolta. No mä taidan sen risteyksen ehkä tietääkin, mistä ne pääsee. Kello on yksi minun auttaa. Joo, niin sit Marahillin päältäkin näkyy se, joo. Käydään katsomassa. No niin. No, moro. Sama. Favorite Radio Così, protezione al piano. Buon portato del singolo. Mitä helvettiä? Kaveri retkellä oikein. Moottoretkellä. Pitäisikö vähän se? Ha? Ota lakkoa. Ei tästä riesa. Koita mennä vähän sen. Vaikka takaisin. Mä mennään. Otapa. Tuotta taulu.
tuotteellista varmaan mulkaisen. Kellään vielä kiire mihinkään, 2 tuntia päivää jäljellä. Sightsee. Kesätalo on helvetin nätin näköistä, kaikki on vihreät. Niin. Tälle roskiin on ilmeisesti täällä. Laitos. On lyijy kainasta. No niin, mä veikkaan suoraan tuo seuraava risteys. Mitäs sä sanot? Olisiko siellä päin mitään sellaista patoa? Suoraan seuraava risteys on se puolisekin. On, stoppi siinä lukee, mutta eihän se meitä koske. Kokeillaanko sinne? No onko se vasempaa ja oikein vai? Niin, mä en tiedä yhtään. Onko se tie alue? Ei mitään hajua. Käydäänkö mulkaisemassa? No voi, sitä käydään. Käydään katsomassa, mitä siellä on. Noniin, moro. Joo. 300 kesto. Se keltainen ihmekortti, sillä pääsee ihan minne vaan. Junkku. Varmaan tässä. Täältä varmaan sitten päälle. Verkkiin tuo vehetkö sulla? Voidaan. Onko toi haulikkia? Joo. Kappari kokonaan. Se on suomenkielinen teksti kaikki puolella. Sen takia mä nostin, että ei tarvitse miettiä, että mitä tarkoittaa minkäkin rahvassa. Joo. Liner, hotel 1, 3, 5, 6. Hotel on 3, Liner. Mustikalla soi muuten.
No niin, vedä sinne alas sinne, mistä se mustan Mersun siellä sinne suuntaan. Niin pitkälle alas tulee iso risteys ja siitä sitten vasempaan. Ei voi erehtyä. Eikä niin oikealle. Vittuko sulle sekas. Ei, mutta se iso risteys on sitten vasempaan, koska seuraavasta käännetään tuolla. On tästä matkaa vielä joku aika. Luottelee alas asti. Joo, päästiin. Nyt on nyt pentuja perkele. Se on moro. Over 7, missä se on semmoinen? Pokkari. 47. Over 7. Se on. Ottaa pairo alle tonne vähän sukalle, mitä sieltä löytyy. Kelikin paranee kohtuuohjelma, enemmän nähtäväkin varmaan. Mitä vittu voi pienemmät toi ääni? Se on vikaa jos on. Mitähän se menee? Vedä sivu. Se kun satana auki lavataan tällaista. Tonneko Tero mennä? Joo. Niin helvettiin sun ajamassa. Tänään meillä. Kokeillaan. Moro! Mitä nää meinaa? Tuossa meni tuossa Soratien, mitä jos silloin aikaisemmin on sitä myrkkapuulla. Niin siitä meni tuonne ihan toiselle puolelle tuo tie Soratien, se meni ihan karttunut pois. Tuolla oikealla se näkyy se mato. Niin, sitä jossain vilas nähdä. Niin, mennään tuota isoa tietä oikealle, jos kerran tuota pääsee. Niin, sinne tonne, just tonne. Sitten toiseen. Tuo Leppinen räpsi, mun loppuu kamerasta kun on ilmi, niin ei siinä mitään. Joo, tuolla oikealla päin. Käydä. Joo, tosta jos mennään oikealle, ja kun vasemmalle seuraavasta, niin siitä pääsee kratsaritsaa ja siitä mitään ihmeessä. Joo. Ei, kyllä mennään oikealle. Joo, moro. Jos vaan